Ruoka-ainekin löytyy ja täällä edessä on pari paikkaa. Ja täällä on kaksi paikkaa. Täältä Juha päästyy. Täällä on paikka. Paulis. Kävelet tästä näin, niin täällä on kaksi paikkaa. Joo, täällä on monta paikkaa, enää on vapaa. Rohkeimmat ulkona sitten. Tai miten pääsee matkaan. Mutta tämä on aika mahtavaa, kun teltta on aivan täynnä, että ei löydy enää paikkoja. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita ja sitten erikoisesti nämä evankelistat oikein. Mistä asti ne nyt onkaan toiminut vuosikymmenten takaa, jos on aloitettu ja vielä edelleen tulipala. Se on hieman sitten. Saadaan kiitollisia, että Jumala on uskollinen. Ei me omissa voimissamme kukaan olisi selvitty tähän asti, vaan se on tarvittu. Tämä Jumalan apua ja voimaa tänne kaikkeen siihen elämään, mitä ihmisyyteen kuuluu. Tänä iltana Eila Sillanpää ja Helena Penttilä oli julistamassa. Ja sitten on nämä tähdet. Eilen oli nousevat tähdet, niin nyt on tähdet musiikissa. Eila laulaa. En sanonut. Ja sitten on nuorempi porukka, nouseva porukka sitten vielä tässä myöhemmin. Esiintymässä ja lauletaan yhdessäkin välillä. Aloitetaan laulua 149. Autuus suuri on Herran kansa. Ylös nousemus ja elämä. Siinä
hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa. Ja tervetuloa ihan jokainen läheltä ja kaukaa. Ja vaikka mistä olette tullut, niin olet tervetullut. Ja kyllä semmoinen toivomus ja rukous oikein varmaan meidän jokaisen rinnasta on se, että Herra Jeesus saisi kohdata meitä tänä iltana. Ihan jokaista. Antaa meidän synnit anteeksi ja antaa meille uutta voimaa. Sitä me tarvitaan. Eilen illalla saatiin aloitella näitä juhlia ja se on oikein sydämessä semmoinen kuppiva tunne, kun näki, että tervetuloa peremmälle vaan. Mitä jo mahtuu enää? Tuossa eessä on kaksi. Heittäkää pois meidät. Et 3 vuoden tauko on ollut ja nyt ollaan saatu kokoontua, niin kyllä se juhli oikein täällä sisimmässä. Ja mä toivon, että me jokainen saadaan kokea syntien anteeksi antaminen tänä iltana ja Herran Jeesuksen kohtaan, niin oikein, että me saadaan uutta voimaa. Tulevia päiviä. Sitä me tarvitaan. Omin voimin ei sen huomassa oikein, kun silloin kun korona jylläs pahimmillaan ja kun ei ollut tilaisuuksia. Mä uskon, että jokainen ymmärti vasta silloin sen uskovien yhteyden, kun emme saaneet kokoontua, niin mikä valtava puute se oli. Että nyt me saadaan tänä iltana kiitos taivaan isälle kokoontua yhteen ja kiittää häntä, joka on meidät kutsunut työhönsä ja taivaan koti ollaan. Täällä on niin kotoista nyt, kun on nämä vanhat evankelistat täällä. Kerran jos me ollaan laskevia, ei kun tähtiä, niin te olette vanhoja evankelistat. Armon vuonna 1972 siellä Porissa silloin herätys pauhasti jo. Ja silloin oli eilen ja ennen. Oltimme vähän nuorempia. Laulettiin nuorten kuorossa korkealta ja kovaa. Taivas on heikuttava aaltoja. Nyt taivas kutsu sulle soi. Ja se oli ihanaa aikaa, mutta yksi on vielä ihan Jeesus. Se on sama tänä iltana. Amen. Ei hän jäänyt 70-luvulle. Hän on tänä iltana täällä ja antaa saman voiman. Joo. Hiljennytään vielä rukoukseen ja pyydetään oikein siunausta. Halleluja. Kiitos, rakas Jeesus. Halleluja. Kiitos, Jeesus, että sinä olet sanassani sanonut, että missä 2 tai 3 on koolla sinun nimessäsi, siellä sinä olet heidän keskenään. Ja kiitos, että sinä pidät lupauksesi. Tänä iltana sinä olet meidän kanssa täällä. Ja kaikista heikoinkin, joka arkailee ja ajattelee, että enää minä voi kuulua Jeesukselle. Hänkin saa kokea, että hänen puolestaan kaikki synnit on maksettu. Kiitos Herra. Jää siunaamaan yhdessä olomme ja jokainen, joka avaa suunsa täällä Herra, täytä se. Kiitos Jeesus, siunaa puheet ja lahu. Amen. Ja mehän tietysti osataan vaan nyt vanhoja lauluja, ne on parhaita. Hän elämää kantaa ja taivaan rantaan, kun sateen kaari pirtyy meille muistuttaa. Ei kuolemalla, ei millään taivaan.
vaikka surut meitä täällä kohtaa vaan. Vaikka tuskan lyönti kasvot uutta vaan, niin lapsi Jumalan on hyvä muistaa tämän. Ei meitä luotu yksin niille elämään, vaan elämä on meille lahja Jumalalla. Se kiitollisin mielin vastaan otetaan. Hän elämää kantaa ja taivaan siihen kertoo.
tuota, tämä on yksi omia tekemieni laulia. Ei, miten se nyt meni? Se ei vastaa kunnolla. Se on maailmaan huomaan
sana Herra toi. Parempaa odottaa Herran omat voi. Uusi maa puhkeaa esivuoristaan. Joukko uskovaisten käy laulamaan. Matkalla me olemme suureen huomiseen. Siksi nyt jo laulaa voimme yhden. Yhden kanssas ystäväin. Kanssasi mä tahdon käydä eteenpäin. Jeesus tie, meidän tie, voittoon valtavaan. Uskoen, luottaen, kotiin kuljetaan. Nyt jo näen, tiedetään, tuolla loistavan. Kuulen äänen Herra, mua kutsuva. Nyt alkakaa tulla! Matkalla me olemme suuren huomiseen. Siksi nyt laulaa voimme yhdelleen. Yhdettä tunnen kanssas ystäväin. Kanssasi mä tahdon käydä eteenpäin. Rauhan tervehdys teille kaikille. Rauha. On erittäin suurenmoista tulla tähän hetkeen. Ja tämä on vähän sellainen nostalginen hetki, kun nyt näkee tuota Helenaakin. Ja olemme monet taistellut yhdessä ja nähneet, mitä Herra voi tehdä. Herätys on sellainen, että sä et unohda sitä koskaan. Se painetaan sinun sisimpääsi sellaisena merkkinä, että se et unohda. Ja se tekee myös jotakin sinussa itsessäsi. Mä iloitsen siitä, että olen saanut olla mukana herätyksissä. Ihmisen kallein asia on tulla tuntemaan elävä Jumala. Kaikki muu katoaa tässä elämässä. Niin kuin tässä on tänä iltana tullut esille, että on kuihtumista ja kaikenlaisia, mitä siinä on. Vaikka me emme koskaan kuihtu. Halleluja! Herra, ajatelkaa, Raamattu sanoo, että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotkan. Me pudotamme suot ja me saamme uusia tilalle. Halleluja. Kiitos Herralle. Raamattu sanoo tällä tavalla, että jolla poika on, sillä on elämä. Jolla Jumalan poikaa ei ole, sillä ei ole elämä. Tämä voisi sanoa näin, että jolla Jeesus on, sillä on elämä. Jolla Jeesusta ei ole, sillä ei ole elämää. Raamattu on myöskin sanottu näin, että joka uskoo poikaan, sillä on elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Monta kertaa me ajattelemme, että, ja niin kuin onkin totta, että Jumala on rakkaus. Hän on rakkaus, mutta siinä on sitten se toinen puoli myöskin, että minkä Raamattuun on kirjoitettu, niin Jeesus itse sanoo tällä tavalla, että en minä teitä tuomitse, vaan se sana, jonka minä olen puhunut, se tuomitsee teidät eräänä päivänä. Jeesus sanoi selkeästi, minä olen ovi. Jos joku minun kauttani menee sisälle, niin hän pelastuu. Ei siis ole mitään muuta tietä taivaaseen kuin Jeesus. Ei auta, onko vapaakirkollinen tai helluntailainen tai luterilainen tai mikä tahansa. Jos sinulla ei ole kokemusta Jeesuksesta. Ja niin kuin Raamattu sanoo tällä tavalla, puhuu siitä, kun Nikodemus meni tapaamaan Jeesusta. Niin Jeesus sanoi, että tuuli puhaltaa missä tahtoo. Sinä kuulet sen huminan,
et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee, niin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Joku voi sanoa, sittenhän se nähdään, kun kuolee. Ja täällä on muuten niin kuiva ilma, vaikka on märkää. Siis ei auta, että me olemme jotenkin uskonnollismielisiä. Vaikka se on hyvä asia, se pitää aika siistinä meidän elämämme. Mutta se ei auta taivaaseen pääsy. Meidän täytyy tulla tuntemaan Jeesus. Oikeastaan iloitsen siitä, että on ollut korona-aika. Ja on laitettu meitä ajattelemaan, mille perustalle me olemme uskomme laittaneet. Toisille korona-aika on vienyt kauemmaksi Jeesuksesta, mutta toisia on vienyt lähemmäksi. Hallelujaa! Jeesus sanoi itse sieluvihollisesta, varas on tullut tappamaan ja tuhoamaan, mutta minä olen tullut, että teillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Kun asuimme tuolla Kanadassa ja sitten siellä oli eräs vanhemmiston veli, joka sanoi tällä tavalla, että aina tuo Eila puhuu tuosta ilosta. No, Jumalan sana osoittaa sen, että kun on saanut syntinsä anteeksi ja nimi kirjoitettu elämänkirjaan, niin kuule, siinä on aihetta iloa. Hallelujaa. Vuodet ovat vierineet. Meikäläinenkin on jo aika vanha. Mutta Jeesus on pysynyt samana. Hän on sama voimassaan. Hän on sama kaikessa, minkä hän Raamatussa kertoo. Ja vielä enemmän nyt mä olen iloinnut siitä, että mä oon uskossa Jeesukseen. Päämäärä lähestyy. Ja minä voin sanoa niin kuin isä yleensä sanoi aina, että arpa lankesi minulle ihanasta maasta. Ja kaunis on minun perintöosani. Mä tiedän, että eräänä päivänä, kun minun aikani on lähteä, niin mä tiedän, hän, voimallinen Jeesus, hän sanoi, että tervetuloa kotiin, koska minä olen antanut elämäni Jeesukselle. Jo nuorena Ruotsissa tapahtui tämä ihmeellinen asia, että mä polvistuin kotona ja minun puolestani rukoiltiin ja siinä aukesi. Jeesus sanoo itsestään, että minä olen se hyvä paine ja minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Jos ajattelet, että ei sitä voi niin varma olla siitä uskosta ja pelastuksesta. Ainakin tämän sanan mukaan Jeesus sanoo, että minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Ja sitten vielä Jeesus sanoo tällä tavalla, että minun lampaani kuulevat minun ääntäni ja minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Muistan, kun olin erään kerran siellä Kanadassa kokouksessa tuolla Pre-palatsissa ja siellä eräs nuori tyttö alkoi todistamaan, hän todisti siellä, niin hän sanoi tällä tavalla, että kun hän soitti äidilleen, niin äiti heti tunnisti hänen äänensä, että samalla tavalla myöskin me tunnistamme Jeesuksen äänen ja Jeesus tietää meidän äänemme, että on turvallista. Aina on ollut ihmisiä, jotka ovat joutuneet, ja kaikkihan yleensä joutuvat sen eteen, kumman me valitsemme. Haluammeko me palvella Jeesusta vai haluammeko olla sielun vihollisen siteissä? Minua on aina henkilökohtaisesti puhutellut eräs Raamatun kohta vanhassa testamentissa sellainen tapaus. Ja siellä puhutaan tästä Porttoraahapista.
hän oli sellainen majatalon pitäjä. Ja sitten Joosua lähetti 2 vapojaa sinne Jerikoon. Ja sitten ne menivät yöksi siihen majataloon, Port Rahabin majataloon. Ja siellä varmaan oli keskustelua, minkä takia he olivat tulleet vakoilemaan sitä maata. Ja tämä Rahab sanoi, että joo, me ollaan kuultu, että miten valtavasti Jumala on niin kuin avannut teille ovia. Ja olemme aivan peloissamme, mutta kun minä tällä tavalla nyt haluan suojella teitä, mä puhun nyt niin kuin tällä meikäläisten kielellä, kun minä nyt suojelen teitä, niin armahtakaa minua ja minun isäni perhettä, että meille ei käy huonosti. Niin ne sanovat sitten nämä vapojat, joo. Yksi merkki, minkä laitat. Laita punainen nauha siihen ikkunaan, missä pääsit meidät alas. Niin tämä punainen nauha, sen kohdalta sitten me tiedämme, missä sinä olet, ja te pelastutte. Tapahtui niin jo Raamatun kertomuksessa, että kun miehet olivat lähteneet, Raha sitoi nauhan ikkunaa. Olen ajatellut, moni saattoi mennä sen ohitse ja sanoa, mitähän höpsötyksiä nyt tuolla Rahabilla on. Punainen nauha heiluu siellä tuulessa. Tänäkin päivänä voidaan sanoa, että ihmiset pitää ottaa, mitä nuo uskovaiset, mitä höpötyksiä, ne on aivan hullutusta. Sanohan Raamattu kyllä, sillä sana rististä on hullutusta niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Tuli päivä, kun israelilaiset tulivat Jerikoon valloittamaan Jerikoon. Silloin tämä punainen nauha, vaikka se oli niin halvan näköinen, että joku punainen nauha, mutta minulle se puhuu Jeesuksen veren voimasta. Kun Jerikoa valloitettiin, oli vaan niin, että Raha ja hänen isänsä koko huone, ne pelastuivat. Kannattaa antaa elämä Jeesukselle, vaikka se tuntuisi, että kylläpä on halpa tie. Tämä on kuitenkin rikas tie. Eräänä päivänä aukenee taivaan portti. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. No aika usein vanhojahan täällä nyt ollaan vissiin kaikki puhuu samasta asiasta, mutta olen miettinyt vielä noita vanhempia sukupolvia, jotka on tälläkin meillä ollut. Että kun ne valitti tämän tien, mikä siunaus siinä on ollut. Sukupolvesta toiseen vaan uskovia löytyy. Että jos se olisi valinnut toisin, niin mä oon miettinyt sitäkin, että mikä meidän kohtaloista näyttää. Että se on suuri asia, se ei ole ollenkaan vähäpätöinen, että me päätetään antaa elämä Jeesukselle. Se saattaa johtaa sinne vuosikymmenten taakse niitä siunauksia ja varmasti tuottaa, ei ollenkaan, että saattaa. Täällä on niin monta sukukuntaa, jossa on Jumala saanut mennä sukupolvesta toiseen ja siunauksia on ollut. Ja kannattaa harkita, minkä tie valitsee. Otetaan yhteinen laulu tuo numero 71. Voi tunnetko tuon ihmeellisen nimen. Sitten jos teillä on, haluatte uudestaan tämän kokouksen katsoa, niin semmoinen vaikka Facebookiin tai tuonne YouTubesta ainakin löytyy, niin Veikko Luoma. Pyörii kamera koko ajan, niin sinne voi antaa vihjiä, jotka ei päässyt tänä iltana tänne, niin, tai jonnekin kauemmaksi sukulaisillekin, että katsotaan, että sieltä käy tästä
voi seurata sitten. Ja sitten eilen iltana jo, mutta kun täällä on nyt paljon uutta porukkaa, niin mä annan samat ohjeet. Eli kun teltasta lähdetään, niin ei kävellä tuonne autolle. Mä lähdetään tästä tuonne mäkeen ihan suoraan ylös. Ja siellä on grilli. Ja siellä pitää ottaa makkaraa. Ja sitten sen jälkeen tullaan tuonne vähän oikealle. Siellä on sitten iso ovi auki, mistä tullaan sisälle. Ja siellä on kahvipaikka sitten. Ja se ei maksa mitään kellenkään, että aivan ilmaiseksi saa ottaa sieltä. Ja niin, sitten Helena Penttilä tulee tämän. Tässä vielä tämä nuorempi porukka sitten laulelee tämän yhteisölaulun jälkeen, mutta sitten on Helenan vuoro. Ja Helenalla on kirjoja, mutta mä en niitä osaa esitellä. Että... Joo, mutta Helena osaa sen homman varmaan paljon paremmin kuin minä. Niin saa esitellä sen sitten. Mutta laulu 358 ja ei sanonko mä vähän, 71 joo, mä vaihdoin jo tuossa välissä, aivan puheen aikana tuntuu, että tää laulu sopii paremmin. Ja kerätään Polehkisen laulu. 71. Toiset nimet kauden ehton aivan,
Me lauletaan vähän niitä uudempia lauluja. Mutta hyviä lauluja. Saa tulla mukaan, jos tunnistaa. Thank you.
kumpi laulu? Sinä olet alku ja loppu ja varmaan tähän kertsiin on. Taivaallinen Isä, kiitos, ette ole koskaan, Herra, saman tekevää. Herra, mitä me annamme sinulle omastamme. Sinä haluat antaa jotakin niin suurta ja olet antanut, kun annoit ainoan poikasi, Jeesuksen Kristuksen, että meillä olisi elämä. Ja sen tähden, Jeesus, me siunaamme nämä erotetut varat tässä hetkessä. Herra, että ne voivat olla evankeliumin palveluksessa. Ne voivat olla synnyttämässä ja avaamassa ja mahdollistamassa tilanteita.
Herra, jossa voidaan viedä sinun veresi evankeliumia. Ja Herra, joku voi löytää sinut elämänsä pelastajana, suurena vapahtajana, elämän antajana. Taivaallinen Isä, kiitos, että otat myöskin tämä loppuosion tässä illassa. Herra, pyhän henkesi, Herra, johdatukseen, mitä olemme kokeneet täällä tässä illassa. Aamen. Muutama sana tästä kirjasta. Tämä on kolmas kirjani, jonka olen kirjoittanut Turvallisissa käsissä. Ja tämä on erilainen, tämä ei ole sellainen saarna selityskirja, vaan nimenomaan tässä on pieni osio leikkaus omasta elämästäni ja miten olen tähän päivään tullut. Ja tämän kirjan yksi sellainen syvin tarkoitus on, että Jumala vastaa rukouksiin. Tämä ei ole ainoastaan niitä kokemuksia, mitä olen omassa elämässäni kokenut. Niitäkin tämä kirja sisältää. Mutta tämä lähtökohta on ihan sieltä Porin herätyksestä ja tilanteista myöskin, mitä on, kun Jumala valloittaa ilmapiirillään pyhällä hengellä kokouksia. Mitä on, kun Jumala laskee synnin tunnon jo alkurukouksen aikana ja ihminen huutaa avuksensa Herran nimeä? Jumala voi joskus sekoittaa meidän kokouksemme ja konseptimme ja kuitenkin Jumalan pyhä henki pitää kaiken järjestyksessä. Tässä kirjassa on tällaista kokemusperäistä. Mitä Jumala voi. Ja en enempää tästä, vaan sen, että kun aikoinaan olin toisen kirjan kirjoittanut, niin mulle profetoitiin, että se oli vielä siinä, että sinä kirjoitat kolmannen kirjan ja se tulee olemaan erilainen. Mä muistan, kuinka Seinäjoen pastori Ari Urhonen, hän sitä myöskin silloin profetoi ja sitten vuosien saatossa hän aina kysyi, että joko se on lähtenyt liikkeelle se kirja. Mä sanoin, ei, enkä kirjoita. Se oli aina se ytimekäs vastaus. Niin Ari aina hymyili ja sanoi, että katsotaan. Älä koskaan sano Jumalalle, ettei koskaan. Varmimmin olet nopeasti näkemässä sen sanan paikkansa pitävyyden. Sitten eräänä yönä elämän sellaisessa kriisivaiheessa, niin oli juuri nukahtanut ja mut herätettiin ja vietiin sellaiseen jumalalliseen näkyyn. Ja siinä näyssä mun eteeni tuotiin sellainen iso vanha kuhmuinen katto, jonka päällä oli tiukasti kansi. Ja yhtäkkiä mä havahdun siihen, kun kuuluu semmoinen korvin kuultava kova hamahdus. Mä näin, että se kansi lensi siitä kattilan päältä. Ja niin kuin emännät tietää, kun kattilassa alkaa yli kiehumaan maito tai joku, niin levyllähän se yli se sieltä kattilan reunojen tulee. Mutta siitä kattilasta alkoi kursua sanoja, ensin kirjaimia, sanoja, lauseita ja kun mä siinä näyssä luen niitä, niin mä ajattelin, että ihmeen tuttuja tapahtumia. Kunnes yhtäkkiä tajusin, että ne on mun omasta elämässä. Ja sitten mä kuulen sanat selkeästi, että kirjoita nämä ylös, sillä niiden aika on tullut. On se aika, jolloin tarvitaan rohkaisua. Älä huolehdi ensinnä, kuka sen kirjan painattaa, mutta se painetaan ja se tulee leviämään laajalle. Nyt toissa jouluna tämä kirja ilmestyi, tuli painosta. Tiedän, että tämä on levinnyt aika laajalle alueelle, koska olen saanut myöskin paljon palautetta.
Jumala pitää sanastansa huolen. Ja tämä on Taivas TV7 kustantanut ja sen kautta se jako myöskin tapahtui. Sitten on vielä nämä toinen asia. Kaksi kynää ja sä ihmettelet, että mitä minä evankelista olen kauppaamassa kyniä. No tiedätkö, 7 vuoden aikana näiden kynien tuotolla on koulutettu Intiassa ja Perussa 5 lasta. Pelkästään näiden kynien tuotolla. Eli se tuotto menee suoraan sinne. Ei jää evankelistan taskuun. Tämä kielikynä on 5 euroa kappale. Siinä on myöskin tämä pehmeä pää, joka voi sitten älykännykäisenä muussa käyttää. Tämä on pelkästään tämä on 5 euroa. Sitten on näitä erittäin hyviä kyniä. Näissä on myöskin tämä pehmeä pää. Nämä on 4 euroa kappale ja 10 saa 3. Niitä on eri värisiä ja tämän kokouksen jälkeen sitten voit näihin tutustua ja ostaa ja näin sitten hyödytät Perun intiaanilapsien koulutusta tai osittain myöskin nyt kun on otettu lisää näitä lapsia, niin sitten Intian myöskin puolelta nimenomaan sellaisten kotien lapsia, millä itsellään ei ole mahdollisuutta ja esimerkiksi juuri tyttöjen koulutuksia. Tämä oli tällainen palopuhe ja se mikä tässä oli yksi kerta hämmentävä, kun kaksi ystävää usein on kokouksissa, niin he aina sitten myyvät näitä sen jälkeen. Ja toinen näistä ystävistä sitten kokouksen jälkeen sanoi, että oli sanonut siinä ääneen toiselle sille ystävälle, että mitä hyötyä niistäkin on. Teemmekö me ihan turhaa työtä? Ajattele, yöllä hänelle näytetään uni. Ja unessa ensimmäisenä tulee erilaisia kuulakärkikyniä ja lempeä ääni aina kysyy, että tiedätkö mitä tämä kynä maksaa? Hän sitä arvioi siinä unessa ja niitä oli useampia ja sitten yhtäkkiä tuli se tuttu kynä. Arvioi tämän kynän hinta. Kun tuo ystävä on hiljaa, niin hän kuulee äänen ja sanoo, että tämän kynän hintaa et voi arvioida. Sillä tämän kynän tuotolla joku ja jokainen, joka löytää Kristuksen, niin voitko sinä arvioida elämän hintaa? Ystävä heräsi tuosta. Minähän itki. Ja tajusin, että pieninkin asia Jumalan valtakunnassa voi viedä suurten tekojen kesken. Jumala sanoi. Jotakin sellaista, mistä hebrealaiskirja sanoo, että se tunkee syvälle, kunnes se erottaa nivelet ja ytimet ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsi. Rukoukseni on ollut, että Jumalan sana voisi tässä kesäillassa olla niin vahvana meidän jokaisen elämän kohdalla, että se voisi syöpyä niin syvälle, että sä koet olevasi aivan kuin sellaisessa kahdenkeskisessä audienssissa Jumalasi kanssa. Ja siinä tilanteessa ihmisen sanat ja selittelyt vähenevät. Mutta siinä tilanteessa Jumala puhuu. Ja kun Jumala puhuu, niin se on jotakin sellaista, mistä tiedät, että tämä on mun elämä. Jeremiassa profeetta Jeremia, jonka Jumala herätti kansansa keskelle,
äärettömän vaikeiden elämän olosuhteiden keskellä. Vaikeroi niiden sanojen alla, mitä Jumala hänelle puhui. Ja hän sai katsoa kauaksi äärettömyyksiin asti. Ja hän sai nähdä, kuinka myöskin Jumalan sanassa, niin kuin Eila täällä sanoo, Jumalan tuomiot ovat todellisia. Ja tuossa luvussa 23, jakeessa 23 ja 4, niin Jeremia katsoo aivan kuin Jumalan näkökentästä ja tulee yksilö ihmisen kohdalle. Ja siinä hän kirjoittaa, että olenko minä Jumala vain läheltä? Enkö ole Jumala myöskin sangen kaukaa? Voiko joku piiloon piiloutua, etten minä häntä näe, sanoo Herra. Enkö minä täytä taivasta ja maata? Eilen illalla tämä sana aivan kuin uudelleen hätkähdytti omaa sisimpäni. Yhtäkkiä tajusin, minä en ole sanassa Jumalalla. Häneltä, joka on luonut taivaan ja maan, näkyväiset ja näkymättömät. Ja edelleen sana vakuuttaa meille, että hänessä, Kristuksessa, pysyy myös kaikki voimassa. Ja se on tänään totta. Jumalan sana pysyy voimassa. Jeremia myöhemmin, hän tuo myöskin sen todellisuuden esille, että mitä ja millä tavoin Jumala ajattelee meistä ihmisistä. Mikä on se Jumalan suurin toive, kun ajatellaan ihmistä, joka on suunnattomasti rikkonut Jumalaa vastaan. Oletpa kuinka pyhitetty tai oletpa kuinka onnistunut elämässäsi, niin uskallan sanoa, että olet rikkonut monessa kohden Jumalaa ja Jumalan sanaa vastaan. Me kaikki olisimme tuomitut, ellei olisi jotakin niin suurta, mitä Jeremia katseli jo. Ja hän sanoo täällä näin, että minä tunnen ajatukseni. Siis Jumala tuntee omat ajatuksensa. Ja sitten hän jatkaa täältä, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Ne ovat rauhan eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Halleluja. Tulevaisuuden ja toivon. Kun mä katson tätä aikaa ja mietin, mitä tässä ajassa tapahtuu, niin uskon, että yksikään hengessä palava kristitty uskova on varmasti kanssani samaa mieltä, että me olemme äärettömän lähellä Jeesuksen takaisin tulon aikaa. Ei koskaan maailman kaikkeudessa ole eletty tällaista vihan ja mielettömän tuhon aikaa kuin nyt. Ja koko ajan siellä on uhkana, kuka vetoaa siihen, että on se ydinpommi ja on nämä ajas ja näin niin edespäin. Ja ne ovat julkisesti meidän luettavissa. Eli tällainen valtava uho. Ja nyt kun ajattelee sitä, mitä pieni ihminen kokee sen edessä. Kyllä ihminen kokee, että on kuin hiuskarva tässä tuulen pyörteessä. Ja mitä se synnyttää? Se synnyttää valtavan määrän pelkoa
ahdistusta. Ja sitä myöten ihminen alkaa tajuta tämän elämän todellisuuden. Mitä on tapahtumassa? Mikä on tärkeintä tämän ajan keskellä? Suojatako inhimillisen omaisuutensa jollakin tavoin, että joutuisi hätään? Nyt on jo nälänhätä suurimmillaan. Tehdään sopimuksia. Eilen tehtiin sopimus. Tänään pommit jo hajottivat. Niillä ei ole mitään merkitystä enää niillä allekirjoituksilla. Ne ovat ihmisten allekirjoituksia. Mutta se, mitä me puhumme Jumalan sanasta, sen on allekirjoittanut elävä Jumala Kristuksen kautta. Ja sitä ei kukaan voi tehdä tyhjäksi. Hallelujaa. Tämän valtavan ajan ja elämän keskellä. Se on ainakin yksi mun kanssani aivan samaa mieltä. Silloin meidän tulee miettiä, millä tavoin minä elän tätä elämää. Kuinka moni kokee sen syyllisyyden ja synnin tunnon omassa elämässä. Kelvottomuuden Jumala edessä. Joku tuomitsee jo itsensä pois, jopa Jumala armosta ja katselee toivottomuutta. Ja tähän elämän tilanteeseen sanotaan, sinä et ole salassa Jumalalta. Ja Jumalalla on sinua kohtaan ihanat ajatukset, rauhan ajatukset, rakkauden ajatukset. Mä rukoilen, että Pyhä Henki voisi avata meidän sisimpäämme ja tähän vaatemajaan sellaisen tilanteen, mistä Luukas kirjoittaa luvussa täällä 18. Niin tuttu tapahtuu. Ja kuitenkin mä luen sen, koska mun henkeni elää sinne. Kun mä tajuan, kuinka valtava elämänvapahtaja meillä on tämän ajan keskellä. Ja mitä se on, kun uudelleen ja uudelleen viritetään palavaksi Kristuksen veren evankeliumi. Mä oon jossakin sanonut, että kauan sitten kirjailija evankelista Martta Kaukomaa, joka on nyt ollut jo kauan Herran nevossa, oli hänen raamattutunnillaan evankelista päivillä. Eräänä aamuna hän puhui näin. Hän oli yöllä herännyt siellä huoneessaan ja tajunnut, kuinka siinä pimeyden keskelle yhtäkkiä siellä valtava kirkas olento lähestyy hänen vuodettaan. Hän kavahtaa istumaan siihen vuoteensa laidalle. Ja joku tuntui niin kuin sellaiselta epämääräiseltä. Ja hän oli huudahtanut, jos sinä olet Kristus, niin näytä minulle arve. Ja samalla tuo kirkas hahmo alkoi etääntyä hänestä. Ja kun se hahmo oli poistumassa, hän kuulee selkeästi, kun hänelle sanotaan. Lopun ajan suurimpana vitsauksena on haavaton Kristus ja veren evankeliumi. Eikö se ole totta, ystävät tänään? Kyllä Jumalan rakkaudesta sinänsä saarnataan ilman vastuullisuutta, ilman sitoutta. Jumalan sanaa. Raamattu sanoo täällä, kun Jeesus lähestyi Jerikoa. Tien vieressä istui sokea mies kerjäämässä. Kuullessaan kansan joukon kulkevan ohi, hän kyseli, mitä oli tekeillä. Hänelle kerrottiin, että Jeesus, nasaretilainen, oli menossa ohi.
Silloin hän huusi, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Edellä kulkevat nuhtelivat häntä, jotta hän olisi hiljaa. Mutta hän huusi vielä kovemmin, Daavidin poika, armahda minua. Jeesus pysähtyi. Ja tämä on tämän illan sana. Jeesus pysähtyi. Uskalla nähdä sisäisillä silmillä. Tässä vaatemajassa ei ole vain laulettu ja puhuttu. Tässä vaatemajassa kaikkeista keskeisintä on Jeesus. Mä uskon, että kun meidän sydämemme saa aueta, niin näemme sisäisillä silmillä hyvässä hengessä. Sanotaan, että Jeesus pysähtyi. Jeesus pysähtyi yhden ihmisen huudon tähden. Yksi ihminen näkee, mä sanon näkee, enemmän kuin sadat näkevät. Hän näkee ja kuulee niissä askelmissa. Jotakin sellaista. Ja siinä ilmapiirissä. Ja siinä ojentuu häntä kohden yliluonnollisen maailman elämän Herran Kristuksen kutsu. Kuinka monet seurahetkiä me lähdemme Jumalan sanan kosketuksen alta. Päättyvät hälinnä. Unohdamme tavallaan ne sanat, sen ilmapiirin. Eilen illalla Jumala henki puhuu. Olemme astuneet siihen aikaan, jolloin me emme etsi ensinnä leipää, vaan meillä on tullut Jumalan sanoja. Ja mitä tapahtuu, kun yhden ihmisen sisimmässä on Jumalan sanan nälkä? Hän uskaltaa asettaa oman elämisensä. Hän uskaltaa huutaa sen todeksi. Jeesus, Daavidin poika, armahda. Tämä ääni on ystävä vaiettu meitä seurakunnasta. Meidän tulee aina jotakin esittää uskonnollista. Ja niin edelleen. Me jotenkin pelkäämme menettävämme maailmaa. Jos mä nyt nostan käteeni tai sanon, että mä olen rikkonut Jumalan kanssa. Mulla ei ole rauhaa Jumalan kanssa. Tässä kirjassa kerron kokouksen alkulukuksessa. Askeutui niin valta. Profetaalinen, pyhän hengen ilmapiiri. Ja kun rukoilija saa profetaalisen sanoman, ja sinun on tehtävä parannus juuri nyt, niin kirkon perältä kuuluu huuto nyt heti. Toinen on vielä niin profetaalisessa hengessä, että sanoo nyt heti. Ja samalla sieltä nousee nuorehko mies. Kävelee sinä alttarin taakse, kasvot yleisön päin. Pentti Tyynijälä, seurakunnan pastori, tulee
vastakkaiselle puolelle siitä alkukokouksen ja siunataan yksi yhdessä Jumalan valtakunnan. Kokee uudesti syntymisen. Todistaa se, että mä olen löytänyt, mitä mä olen etsinyt. Teologiaa lukemassa oleva nuori mies, joka meni teologiaa lukemaan sen tähden, että hän kaipasi Jumalaa. Hän halusi tietää Jumalasta enemmän. Ja sitten tällaisessa yhdessä sunnuntai-illan kokouksessa kirkko täynnä väkeä, pyhä henki vastaa hänen huutonsa. Halleluja. Tämä on totta. Ja tämä on sitä, mitä on herätys. Jeesus, Daavidin poika, hän tunnustaa kaikkien ihmisten edessä, että tässä on Messias. Tässä on hän, joka avaa tien Jumalan yhteyteen. Ilman häntä hän menee kuolemaan ikuiseen eroon Jumalasta. Hänen syvin tarpeensa ei ollut ensinnä saada näkyänsä. Hänen syvin tarpeensa oli saada täyttymys omaan sisimpäänsä, rauha Jumalan kanssa. Vaientakaa hänet. Eihän hienossa hengellisessä kokouksessa saa kukaan huutaa. Saati sitten vielä purkaa hätäänsä. Reilu kuukausi sitten kuuntelin haastattelua Kiovasta erään siellä olevan suuren seurakunnan pastoria, johtavaa pastoria haastattelua. Ja hän sanoi, että edellisenä sunnuntaina seurakunnan kuoro lauloi ensimmäistä ylistystä. Laulu. Nyt äkkiä sen suuren kirkon täytyy Jumalan valtava läsnä. Paljon oli vakiseurakuntalaisia jo muuttanut eri puolille pakoon sodan jalosta. Ja kirkko oli täynnä ja se koko peräosa sieltä kirkosta oli aivan outoja ihmisiä. Tullut hätän ja pelon keskellä. Kuka yhtäkkiä, kun Jumala henki laskeutuu, tulee murtava synnin tunto. Ja he vaan ihmettelivät, kun ihmiset kävelevät sieltä takaa sinne eteen alttariin. Kymmeniä, kymmeniä, kymmeniä ihmisiä. Ja he itkevät synteissä Jumalan kasvuudessa. Hän sanoi, että kokouksen alussa papit ja diakonit marssivat kaikki sinne päästämään ja julistamaan Kristuksen verenvoimaa. Uskotko sinä, ystävä, että Jumala on? Sokea parti. Huuta. Hän tietää, että hän on hetkessä, joka ei ehkä koskaan enää toistu hänen elämässä. Siinä sokea viitta. Siinä kerjuu kuppi. Kuinka kauan hän on siinä ollut kerjäten inhimillistä elokuvansa. Ja yhtäkkiä taivassa tulee paikalle Jeesus pysyä. Tänään Jeesus pysähtyy jonkun kuppi. Muista, että Jumalalla on rauhan ja rakkauden ajatukset. Tuli sinulle. Jeesus sanoi, kun väkijoukko kieltää, niin Jeesus sanoi, tuokaa häntä. Ja kun Bartimeus
kuulee. On samalla. Raamattu sanoo, että hän kavahtaa. Ja mikä on se ilmapiirin ydintä? Uskallatko avata sisäiset silmäsi tähän? On yhtäkkiä sokea viisi. Heittää sokean tunnuksen viittämisen. Seiso Jeesus. Mitä tahdot, että minä sinne tekisin? Kaikki ihmiset ympäriltä. Jeesus ja Partimus. Mitä tahdot? Ei Jeesus tule väkisin. Tähän vetoaa ja kysyy Partimus, että mitä tahdot? Silloin se alkaa. Että saisin näkyni tänne. Joku käännös sanoi se näin, että näkisin sinut. Jeesuksen. Mikä valta. Ei sitä voi kuulkaa. Ajallisesti arvioida. Mutta se on yhden ihmisen pääsy. Jumalana. Armotorteista sisältä. Kristuksen veren ansiota. En omaksi. Pysä. Kuu. Avata sydän. Sanon tämän arvosti. Eräänä yönä sain sellaisen. Näin tai ajatus maailmaan alkoi tulla sanoja. Ja mä näin, kuinka suuri joukko uskovia istuu siellä tien vieressä. Aivan kuin kerjäten sellaisia armopaloja, että voisi jaksaa seuraavaa. Kenellä pienempi, kenellä isompi tyhjä. Mä tajusin, että Jumala on sanonut. Herran henki on tullut puhua, että tässä lopun ajassa se aika, mitä meillä on vielä tehdä tätä työtä, niin meillä tulee entistä väkemmin julistaa Jeesuksen Kristuksen veren evankeliumia. Että me näemme, että ei meidän tarvitse olla jossakin sokeudessa kerjäämässä. Vaan Jumala haluaa nostaa meidät siihen lapseuteen. Josta Raamattu sanoo Bartimeuksen kohdalla. Että hetken kuluttua, kun Jeesus sanoo hänelle, että sinun uskosi, saa näkösi, sinun uskosi on sinut pelastanut, parantanut. Raamattu sanoo, että usko, jonka Kristus vaikuttaa. Mitä se usko on? Se on ojentautumista sen mukaan. Sä et vielä sitä näe, mutta sä ojentaudut ja heittäydyt Jumalan käsin. Silloin Jumalan taivassa. Vastaa. Yhtäkkiä sokea mies näkee jälleen. Ja mitä hän näkee ensimmäisenä? Hän näkee ensimmäisenä Jeesuksen. Ja hänestä sanotaan, että valtava ilo täytti hänen sydämensä. Valtava ihme. Koska viimeksi olet iloinut siitä, että valtava ihme on tullut sinun elämääsi.
Sä olet saanut kaikkeista kalleimpaa sinä hetkenä, kun sinun hengellinen sokeutesi on avattu Jumalan pyhän hengen ja Jumalan sanan alla. Ja saat nähdä, Jeesus, hän on minun pelastukseni. Kristuksen Jeesuksen veressä olen saanut syntini anteeksi. Ja sanotaan parkinnuksessa, että hän seurasi häntä. Sitä usko vaikuttaa. Seurataan. Ainoa ohje. On aika suuri. Mutta sä näet siitä elämän. Pieni poika. Kuuntelee Jumalan sanansa. 5-6-vuotias. Kun tuo kokous on ohi, niin hän tietää pastorin auton ja on siellä pastorin auton vieressä. Ja kun pastori tulee autolle, niin tuo 6-vuotias poika kysyy tuolta papilta, että sä saarnasit äsken, että kun tulee uskoon, niin Jeesus tulee. Niin. Ja joo, kyllä, saarnasti. Sitten tuo poika kysyi, että kun Jeesus oli iso mies. Ja nyt kun hän tulee minuun. Niin miten hän sopii? Eikö hän tule käsistä, jaloista, joka puolelta ulos? Pienen pojan teolla. Se kurjan musta syvällinen. Kenen elämään Jeesus tulee? Se tulee meistä. Koska me en ole enää itsemme. Samalla kun me olemme olleet menettämässä tämä veren evankeliumin voima, samanaikaisesti olemme menettäneet äärettömän paljon Jumalan pyhän hengen toimesta. Olemme tottuneet, tyytyneet, pieniin sijoituksiin. Ennen vanha urheiluselostuksessa sanottiin, joku hyppäsi esimerkiksi mäkihyppyä, niin se oli sellainen pieni mäkihyppy. Kukaan ei liikahtanut meitä päin. Jumala kutsui meitä suuren hyppyä. Hänen käsi. Ja silloin myöskin tulee se suunnaton jano. Mä haluan Jeesus ravita itseni sinun sanomaan. Mä haluan, että mun sisimmästäni saa kummuta ikuisuuden lähteen. Niin väkevästi. Ja kun mä olen lähdössä kokoukseen, ja kun kokous on lähestymässä, niin minä olen kasvoillani maassa rukoillani. Että Herra, tänään sinä voit uudesti synnyttää ihmisiä. Herra, tänään sinä voit parantaa sairaan. Herra, tänään sinä voit täyttää pyhällä hengellä ja tulella. Olemme kuunnelleet näitä kymmeniä. Jeesus meni silloin viimeistä kertaa Jerikon kautta. Mutta yksi mies. Olen kasvatustanut Jumalan pojan kanssa. Olen kasvatusten oman elämän kanssa suuren pyhän Jumalan edessä. Ja tajua, että minulla on kaikki Jeesus. Daavidin. Evankelista.
tapahtunut useita kertaa. Jeesus. Daavidin poika. Pyhä Henki, Jumala Henki, Kirkkaan Henki. Sinä, joka olet kokenut yksinäisyydessä. Alku sellainen pelko on värähdellyt sisimmässäsi. Sillä menneet päivät eivät ole olleet helppoja. Sinun uskoasi on koeteltu aivan sinne äärirajoille asti. Ja merkillistä, Herran Henki sanoi sinulle, älä pelkää. Katso, se on pudottanut sinun käsiin. Ja sinun tulet näkemään, että sinä aivan kuin olet katsellut sitä kuolevan varjon lapsua. Niin se varjo otetaan pois ja elävä tulee virtaamaan uudella tavalla sinun koko sisimpääsi, koko sinun ruumiisi olemukseen. Ja Herra näyttää, että hän tulee vastaamaan sinun elämässäsi sanasta. Valtava Jumala, Herra, mä näen tämän ystävän sinun kasvoisi edessä ja Herra, siunaan hänet tässä hetkessä. Herra, sinun valtava nimesi alle, Jeesuksen nimen siunauksen alle. Katso, Jeesus on pysähtynyt sinun yksinäisyytesi, sinun kuilusi keskelle. Ja hän on asettanut käden sinne ja sanoo, minä nostan sinun. Halleluja. Pyhä Henki. Sä näet, kuinka ihmiselämä vapisee silloin, kun sairauden voimat koettelevat. Ja ihminen tajuaa. Nyt riisutaan sellaisia asioita, jotka en aina pitänyt itsestään selvinä. Mitenkä mun elämäni kestää. Mutta Herra lataa erikoinen siunaus hänen ikuisuus henkeensä. Herra, tänä hetkenä, että Herra, sinä olet voittanut sairauden ja kuoleman vallan. Herra, sinä toit sovituksen sen tähden, että sinun omasi saa juoda rauhan lähteestä Kristuksen veren ansion tähden. Ja kun sinä nostat siihen kämmenesi pivoon, sinä ei tarvitse pelätä, vaan Herra, sä synnytät ihmeellistä elämää. Herra, sä näet, kuinka paljon me usein haparoimme näiden ajallistenkin asioiden kanssa. Menetämme joskus yöunemmekin. Ja murehdimme asioita, joita ei kenties koskaan tule meidän elämään. Ja Herra, sinä sanot ja pyydät, että me oppisimme pysähtymään sinun edessäsi ja jakamaan kuormamme, Herra, sinun kanssasi. Valtava Jumala. Nyt, Herra, me tuumme tuon sanasi aivan kuin sellaiseen keskukseen. Kuinka Partimaus tajusi, että mä en ole salassa. Oli paljon arvokkaita ihmisiä Jeesuksen ympärillä, jotka etsivät kenties kokemusta tai halusivat kuunnella ja nähdä ihmeitä. Ja kuitenkin juuri se yksi, joka oli kenties kaikkeista heikoimmin, koko väkijoukkona, kykenee näkemään iankaikkisuusarvon elämässä. Mitä Jeesus on, että hän on Daavidin poika. Valtava Messias. Herra, sä olet tullut antamaan meille tulevaisuuden. Tulevaisuuden ja toivon. Ja sen tähden, ystäväni, mä sanon, katso Jeesukseen tänään. Pyydä niin, että Pyhä Henki vie sinut kaikista niistä ahtauksista sellaiseen jumalalliseen audienssiin. Jos sä saat sisäisesti pohdistua hänen edessä ja sanoa, Jeesus, mä tarvitsen sen.
Ota koko mun elämä. Ota mun tulevaisuus. Tämä on merkillinen ilta. Sen vain tiedän, että tämän hiljaisen kirkkokansan elämän keskellä, sydämissä, elämän tilanteessa. Tämä on aivan kuin kiire pysähty. Ja sä haluat, että me heitämme turhuuden vittu. Että Jumalan kansa vielä kavahtaa jaloittaa. Ja tietää, kuka on hänen pelastuksensa Jumala. Ja missä on elämä ja tulevaisuus. Tätä Herra nöyrästi lukee. Siunaten Herra tätä kirkkaansa. Teutta kanssa. Herra sun pyhän nimesi. Arvovallan alle. Murtunutta sydäntä. Herra sinä et ole. Herra Jeesus, sinä olet tässä. Ollaan täällä ystävät avoimina nyt. Ei sun tarvitse päästä edes kenenkään evankelista käsiä. Taivas kattaa tämän evankelin. Laulee usein laulaa. Sydämme on kautta. Sille taivas. Ja silloin sä voit lähteä tästä vaatemajasta. Mennä turvallisesti tuonne makkarakojulle, mennä turvallisesti kahville. Iloita myöskin toisten ystävien kanssa yhteydestä, mitä täällä on. Ja kun se syvin yhteys nousee Kristuksen veren kautta, niin se on puhdasta, se on valoisaa, se on myöskin lohduttavaa yhteyttä. Jeesus, siunatko meitä kaikkia. Aamen. No, kiitos Helena ja kiitos Jumalalle, että sanoit. Tässä kun teuttaväki siirtyy tuonne näille, niin jos jollakin on semmoinen tunne, että haluaisi kulkaa vielä. Tämä henkilökohtaisesti evankelista on kyllä käsittelyssä. Ei tarvitse painojen kanssa lähteä. Ja kahvinkin mä olisin tullut paljon paremmalta, kun tämän puhutaan painoitteita kohtaan. Mutta otetaan laulu vielä tähän 402. Oi Jeesus, auta tiellä kilpoituminen. Ja huomenna sitten, tuota on kello 14. Helena ja sitten Hannu Rätyä. Teutta väkeä, teutta täynnä tietysti. Kiitos tästä illasta kaikille. Neljästä on kaksi.